sisään. Päästäkää toki sisään. Ei kannata, poika. He ovat turnajaisissa. Oi, mitä minä teen? Kain on saatava miekka. Katsohan, poika. Katso tuolla. Hautumalla. Miekka. Oi, Arkimedes. Miekka. Onpa sinulla homma sen ulosvetämisessä. Ha, varo, poika. Parasta jättää se rauhaan. Mutta kai on saatava, miekka. Tule nyt nopeasti, lähdetään tältä. Olet seuraava, poika. Valmistaudu. Kai, täällä on miekka. Ei tämä ole minun miekkani. Seis, Kai. Odota vähän. Seken miekan kivestä ja alasimesta. Se on miekka kivessä. Miekka kivessä. Ei voi olla. Oh, se on. Muottu miekka. Seis kaikki. Joku on vetänyt miekan kivestä. Mistä sait sen, Arttu? Vedin sen kivellä olevasta alasimesta hautuumaalla. Poika, nuori Simpson. Tee pilaa meistä, poika. Kerro totuus nyt. Vedin minä sen. No, todista se sitten. Takaisin kiven luo. Todista. Ei todista se. No niin, poika. Esitähän nyt se ihmettekosi. Odota vähän. Kyllä sen nyt kuka tahansa vetää toisen kerran. Yritä, Kai. Ponnista kaikkesi. Kyyristä selkääsi. Seistua ei ole reilua. Annetaan pojan yrittää. Sitä minäkin, pojalle mahdollisuus. Yritä, poika. Se on taivaan säätämä ihme. Tämä poika on kuninkaamme. Taivaan vallat. Mikä on pojan nimi? Arthur. Tarkoitan Arthur. Eläköön kuningas Arthur! Kauan eläköön! En voi uskoa sitä. Anna anteeksi, poika. Anna anteeksi. Älkää toki, herra. Kai! Kumarra kuninkaallesi. Lopultakin tapahtui ihme tuona uuden vuoden päivänä, kauan sitten, ja kuningas Arthurin kunniakas hallituskausi alkoi.